Morjesta kanavan seuraajat ja te, jotka katselette näitä mun hölmöjä videoita. Kävin just kirjoittamassa vuokrasopimuksen alle ja tässä on nyt sitten tämä kuukausi aikaa siirtää tavarat paikasta A paikkaan B. Tässä tapauksessa C-rapusta B-rappuun. Mutta mä oon aika iloinen siitä, toi on paljon siistimmässä kunnossa oleva asunto. Se on ensinnäkin, se on tuplan isompi, siellä on tosi iso keittiö, missä pystyy sitten toteuttamaan noita ruokavideoita paljon paremmin kuin tuossa vaatekomerossa, mikä mun toi ihana vaaleanpunainen keittiö, vaatekomero, mikäli onkaan. Mut ei mitään, hyvään kevään jatkoa kaikille sinne, niin ja mä tuun varmaan olla aika kiireinen tässä, et en tiedä mitä mä näitä videoita saan sitten tuotettua jatkossa, mutta koittakaa malttaa. Mä sitten rupean niitä paukuttaa tuossa, kun pääsee tuonne uuteen asuntoon ja paremmat tilat kuvailla. Toi on aika ahdas toi mun keittiö, ylipäätään edes kokata. Mutta ei mitään, hyvää kevään jatkoa sinne ja ei muuta kuin seuraavaan videoon. Morjes!